Tervetuloa taas kanavalle. Tänään meillä olisi vuorossa tämmöinen syksyinen pataruuan tekeminen. Eli tehdään tämmöistä purkundin pataa. Tämä pata kypsyy hitaasti joko uunissa, tai sitten mulla on tämmöinen haudutuspata crockpotti, missä minä tällä kertaa tämän tien. Ja tähän tullaan lihan lisäksi kasviksia, herkkusieniä, vähän lihalientä ja tietysti punaviiniä. Punaviini olisi tietysti oikeasti tuolta purkundin alueelta hyvä olla, mutta nyt ei sattunut semmoista olemaan. Naudanlihan lisäksi tähän pattaan minä laittelen pekonisuikaletta, savupekonia ja sitten tämmöisen yrttihässäkänteen, jossa on erilaisia yrttejä. Mutta katsotaanpas, miten tämä nyt rupeaa valmistumaan. Pilkotaan porkkanat tämmöiseksi suikaleksi tässä siivuksi. Porkkanoiden lisäksi leikellään pari sipulia, semmoisiksi kohtuu pieniksi palasiksi ja yksi valkosipulin kynski tuohon laitettu. Valkosipulinta ei ole pakko laittaa, se ei sitä tykkää. Pärjää ilmankin. Herkkusienet tämmöiseksi puolen sentin levyisiksi suikalleiksi. Noita yksi paketti, pari sataa grammaa. Lihana on naudan paistia tämmöistä. Perus. Laitetaan semmoisiksi palasiksi, havutellaan sitten. Väliin vähän paksumpaa palasta ja vähän ohuempaa. Aloitetaan tämä padan tekeminen sille, että ruskistetaan nuo kuutioidut pekonit tässä ja annetaan niille vähän väriä tuohon pintaan. Lykätään pannulle vähän voita ja käristetään tuo lihaa sitten tässä seuraavaksi. Ja kipataan sitten nämä lihat tuonne joukkoon, tuonne pattaan. Huhtaistaan tämä pannun pinta nyt tuolla viinillä. Olisiko sitä 2,5-3 desiä aloittaa? Rapsutellaan pannun pinnasta nämä sattumat tuohon viinin sekkaan ja kipataan se sitten tuohon pattaa. Eli seuraavaksi nuo sipulit ja vähän voita siihen, niin ei tarvitse kiinni niin pahasti. Tähän voi samalla laittaa nuo porkkanat vähän ottamaan väriin. Sienten vuoro. Eli sieni yritetään saada tosi hyvä pinta, niin niihin tulee makua enemmän. Ja sitten tosiaan kyllä ne maistuu paremmalta. Laitetaan reilusti voita tuohon ja lämmitetään pannu lämpimäksi. Herkkusienet ruskistuu tässä pannussa melko nopeasti. Eli semmoinen muutama minuutti puoleltaan, kun ruskistellaan ja vähän sekoitellaan, niin saadaan hyvää pinta niihin kauttaaltaan sitten. No niin, nyt ne rupeaa sienet olemaan valmiita. Käytetään vielä lopuksi tuossa paistinpanulla tämä lihaliemi. Se oli tuollainen hyytelehtynyt jääkaapissa. Kiehautetaan se, saadaan vähän makuja tuosta pannusta vielä, jos sinne jotakin. Lihaliemi vielä tuonne pattaan kanssa. Noin. Voi vähän sekoitella tavaroita sekaasi. Ja laita yksi laakerinlehti sinne. Sitten tullaan vähän rosmariinia, persiljata ja tinjamia on tuossa kanssa. Laitetaan ne. Sitten vielä lisätään suolaa ja pippuria pikkusen. Suolaa puoli teelusikkaa tässä vaiheessa. Pekoni antaa siihen suolaa, maasitaan sitten lopuksi, että miten paljon sen pitää lisätä sitten.
Laitetaan vielä lopuksi nuo valkosipulit tuonne. Tomaatti murskaa semmonen tesiin verran. Noin. Tomaattipyreettä voi myös kanssa käyttää tässä. Kermaperunoita niin helppo pistää viipaleeksi tämmöisellä koneella. Toki veitelläkin ne menee, mutta... Elikkä... Eli ladotaan näitä tähän vuoron perään. Perunoita, juustoja. Virratetaan aina kermaa väliin ja vähän suolaa siihen voi heittää kanssa. Jos tykkää valkosipulipotuista, niin voi laitella tässä välissä valkosipulia tuohon murskattuna. Mulla on ihan kermajuustoa tuossa. Pikkusen pippuria. Sitten taas uusi kerrosta. Viimeiseen kerrokseen laitetaan vähän voita siihen päälle tuommoisena siivuina. Ja uuniin 200 astetta ja 1,5 tuntia varmaan on. Laitetaan siihen folio päälle kuitenkin, muuten se pallaa vaan tuo pinta siinä lämmössä. Tuo lämpötila on vähän semmoinen, että sitä pitää vähän kokeilla, että minkälaisia pottuja sattuu olemaan, että milloinka se on kypsää. Niin se voi olla tunnissakin kypsää. Mutta voi olla, että kestää pari tuntia. Vähän riippuu aina. No niin, nyt alkaa olla pata valmis. Ja sen verran siihen laitetaan vielä lisäksi, että laitetaan tuohon vähän tuommoista... tärkkelystä, eli siinä maissitärkkelystä sekoitetaan tuohon joukkoon, niin saadaan vähän kastikkeen omaisempi tuosta koostumuksesta. Kylmää vettä ja noin ruokalusikallisen sekoittanut tuota maissitärkkelystä. Sekoitellaan se tähän joukkoon. Se pikkusen muuttaa sitä koostumusta tuommoiseksi kastikemaisemmaksi. Sitten annetaan se hetki olla ja maistetaanpa sitten, että miten maut kohdalla. Sitten maisteltaisiin vähän, että millekä se maistuu. Hyvä on, mutta vähän vaatii suolaa. Sitten katsotaan, minkälaista tuosta tuli tästä perunasosseista. Minä otin uunissa annoin olla semmoisen 1,5 tuntia ja otin sitten tuon kannen pois. Ehkä oli liian pitkä oli ilman kantta, vähän päästä tämä pinta kuivamaan, mutta sisällys näyttää hyvältä. Maut on kyllä kohdallaan tässä. Tämä oli tämmöinen syysruoka tällä kertaa. Valmistuu vähän niin kuin itsestään tuolla padassa. Kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon. Ja tilaile kanava, jos tämmöiset videot kiinnostaa. Minä jatkan syömistä tässä. Ja me tavataan seuraavalla videolla sitten. Moi moi!